Terve, se on paikallinen sankari tässä ja me pelataan vähän HG:ta VM-miekon kanssa. What up? Jaha, sehän lähti nopeasti käyntiin. Minkäsmoisella arsenaalilla tänään mennään? Kaikkea on paljon. Ihan vitusti, mitä vittua nämä määrät on? Voi Jeesus, tästä tulee pitkä peli. No, peli itsessään ei voi kestää. Teoriassa oli puolta tuntia, mutta... No, mutta meillä on sentään tankkeja, mutta niillä on lentokoneita. Niin, ikävää. Heavy fighter planes, oh god. Jos niitä loppuu paratrooperit kesken, niin sitten me ollaan jo niin vahvoilla tässä kentässä, että ei ole oikein mitään tehtävissä. Jotta onnea menestystä sitten sille valitsemalle uralle. Niin. Mietin, jos me pistetään vaunut kaikki tähän joen pientareelle. Sitten pitäisi tulla ylittää tästä joesta. Jep. Oho, mä en muuten yhtään kattonut mun noita aseita. Hei, tätä on muuten oikeesti päivitetty. Vittu, että tää näyttää hyvältä. Tiedätkö? No tommosen seikkoja mä en ole huomannut. No, sanoo kaveri, joka osti just uuden kone. Niin tota... Plus, että mä saatan ehkä muistella väärin, koska mä oon ollut... 2 viikkoa ilman konetta mettässä. Niin. Mä katson tällä P4:llä ja on elämäni pitkään. No... Mä en osaa enää pelata. Vittu saatana. Ei se sai mut vielä, mä haluaisin. Okei, mistä se tuli? Ei tuollaista, mutta mä ammuin sen kyllä siihen, mä kokeen molemmat. Kuole, homo! Vittu! Kiitos. Mulla on nyt joku senssijuttu tässä ihan päin vittua. On nyt paljon parempi. Mä tilaan vielä hiirimatolle. Vittu! Paratrooperi tulos. Okei, mistä? Katolle. On katolla. Okei. Okay. Aika vaan ammuttaisin näin kaukaa. Kokeile. Voi vitu vitu kisna krosna kasna kuu. No ne ottaa B4. Niin ottaa, mutta... Pahat paikat. Nope. Not today, seitan. Sanotaanko vaikka näitä meidän vaunut tekee kyllä ihan hyvää työtä? No. Näyttää hyvältä. Mä pöllin tällä hetkellä prätkää itselleni. Take cover, vitut! Mä tuun täältä kuule prätkällä niin lujaa, ettei vittu lähtee kuule tukka heiluun. Mä en oo muuten ikinä ajanut prätkällä tässä pelissä. Onpa sekin tehtyä. Jaha, mä sain driveri. Kuntoketjä. Okei, missä sä olet? Tuolla. Mä juoksin tälle joku panssaroin ajoneuvon perässä. Olisitte kiinni. Mä tuun prätkällä hei. I'm gonna get you, boy! Kuski, seuratkaa tuota ajoneuvoa. Selvä! Ei kun hetkinen, minähän tässä olen johtaja. Hyppää pois nyt. Ui! Mä tuhosin mun linjastovaunun. Oi oi. Oi perkele, tuli headshot pistolilla sieltä niitten ruutujen takaa. Ruudun takaa. Missä niitten vaunut on? Keskellä tuota rinnettä. Okei, missä on meidän noi. Mortal Kombat vittu jingalinga pongo pongo pingi pingi pongo. Uaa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 
näköistä tuo matsi, kun mä oikein nähnyt ketään. Ja niin matsi on kulunut vai? Tai niinku ei vaan tapahtu, asioita tapahtuu ja mä en saa mitään aikaa. Mä en näe ketään missään. Vai sitten joku yksittäinen rekka ja sitten saa ajaa mun päältä niin mä kuolen. No, mutta tervetuloa, mitä musta tuntuu aina pelata sun kanssa tätä. Onko vielä vihollista? Onko vihollista näkyvissä? On aina. Oi! Jos olette toinen laittu miinansa ensin, mä en saanut mitään pisteitä tuosta yhden vuotuomisesta. Thanks, mate. Mä tässä vaiheessa... No ylös! Läski! Noniin. Ai miina! Älä aja miinaa, poika poloinen. Muuten tulee turpaan niin, että vittu suvina käy saa. Olipas se taas hyvin rimmaavaa ja hienoa. Kaunista. Oikein kaadettiin se kahdella jeepillä. Täällä olisi Ei! Ne sai B...
Misäs mä nyt olen? Ota nyt, kun mulla on kiilauskisailu. Aha. Oli kiilaiskisailu. Oli. Sangen huvittavaa, kun mä koitin kiilata tuota vaunua nurin, niin kuin me hetkistä tehtiin toisen jeffitipin kanssa. Mutta tällä kertaa se meni ihan putkeen, kun oli vain yksi auto, eli se keikahti sillä kivasti, just sopivasti, että se pystyi rysähtämään täydellä painolla mun päälle. Polkupyöräkomppania, vittu, muuri. It was at this moment that he knew. He fucked up. Vittu, että gonaati. Rehellisesti. Ui vittu, tankki, joka ei oo oma. Ja mä oon täällä polkupyörällä. Ui! Lentokone ampuu! Ah! Aha! Tää ei ole CS, miksi mä käytän vittu pomppunappulaa? Niin täällä on yksi jossakin. Täällä P2. Korjaa. Kävi ovesta sisään puhua päähän. Thanks, man. Silleen tän. Oi, meillä on spankerikka kuitenkin. Moottoripyörä on moottoripyörä, skootteri on lälläripyörä, nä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 n
Osittain joo, tavallaan. Joo, tuu tänne. Olen tulossa. Okei, okay. Tuu sää, sulla on parempi ase kuin mulla, niin messää tonne kulmaan. Niin kato, mä otan sen ekan isku vastaan, plus mulla on hiilipaketti mukana. Joo, niin on mullakin yksi. No niin. Miksi tää on? Okay. Ettei katso saman tietty just tämmöisiä tilanteita. Siinä on se pieni käppi periaatteessa. Joo. Sitten pointtien välillä. Voi vittu. Ja saa taas B2. No, ollaan nyt täällä kuitenkin. Ruvetaan mennä jokin puolivälin kattoon jotenkin. En mä tiedä sisvoilta. Mä alkaa kyllästyttää tää kulmassa koko. Ei tääkään kyllä johda mihinkään, jos ei me saada mitään aikaiseksi. Tai niinku noi ei saa tulla B2:lla pidettyä tota. Niinpä. No katon tuho vähiten ajoneuvoja. Ah, pano ylhäällä! No sä sait se. Ihan turha räiskimä. No mutta... Perkele. Ne spottas sut. Aha, sitten vittuu tästä. Ja nyt ei maassa. Hitto vielä, kun se saa mut. Toivottavasti ne ei näe musta, mua tässä. Mä menen nyt tuonne P3. Näki! Ku kaikki mikä lentää on vihollisen right, joo. Joo. Me mennäänkin täältä kattois. Me mennään itkoille. Joo. Mä tykkään sun tyylistä ajatella tällä hetkellä. Tätä jalkaväki taisi olla oikein onnistunut, niin menet jotakin muuta ryhmää tekemään. Mutta jos Ville opettelisi ajaa... Tää on niin edelleen kevyyt. Penetrate it armor! I can do this! Ai, et kai se vittu! Sä oikeesti ammuit sun, oh shit! Oh no! What have you done? No... So, taistelen! Toisin kuin eräät! Mutta kyyritä sua. Aja! B3, mars mars. Käsky on selkeä. Oi. Nyt on paha paikka. Mun kone jätään. Näytän ihan keltatautiselta tai maksakirroosin saaneelta ihmiseltä. Tää, standardipäivä. Mitä ihmistä siinä? No, mikä tälle pelille nyt tuli? Yhtäkkiä tää laki ihan vitusti. No voi Jeesus. Tää toimi äsken ihan hyvin. Mikä sulle nyt tuli? No, what the fuck? It's not gonna work. Okei, kokeillaas. Noin. Voi vittu! Just vaihtamassa videoasetuksia. Haha, mutta voitin sen taistelu silti. Haha, repikää siitä vittu. Voi vittu, nyt täällä on 2. Vastaan 1. This is not fun. Ei oo katolla ainakaan tällä puolella. Joo, no mä oon katolla kato. Joo, mutta ihan niinku katolla. Joo.
Paunu sai yhden. Joo, kaksi on edelleen täällä. Missä on P2? Puolusta P2! Jääkö P4? Noniin, nyt on 4-1. Nytkö mä voisin vaihtaa mun videoasetukseni? Laitoin 720 FPS. No, FPS. Siis... Huhhuh. Noniin! Nyt pysyy konstant 60 FPS. Vittu, tää näyttää niin perunalta, voi Jeesus. Laitetaan tosta. Jaha, täällä on 4 tyyppiä. No niin, ja sitten rupes lagimaan vielä siihen, kun mä näen ensimmäisen tyypin silleen. Mä niinku rakastan tätä. Suoraan käsikirjan mukaan. Välillä tuntuu, että tätä toimii paljon paremmin silloin, kun tätä... Jaha. Niin. Tosiaan. Mitä tapahtuu? Ja tätä tuntuu paremmin, kun pitää korkeammalla resoluutiolla pitää. Joka on mun mielestä sinänsä aika hämärää, mutta... Olkoot. Joo. Laitoin full HD:lle, niin... Toimii taas niinku paljon paremmin. Vittu, mä en ymmärrä tätä peliä. Tää on paikoin aina outo. Siitä ei pääse mihinkään. Sulla on liian hyvä näytönohjaaja, tähän sun on pakko pitää korkea resoluutio. Tai niinku aikaisemmin oli, että joo, sä oot hankinnut oikein uuden näytönohjaimen. Tota noin, peli vähän niinku takkoa, sit jos suunnittelut toimivat näin hyvin niinku näyttöisten kanssa. No mutta onhan tää nyt vanhankin peli. Onhan joo. Kuinka vanha tää muuten on? Tiedätkö sä yhtään? Me on ainakin pelattu tätä jo 2-3 vuotta. Ja silloinkin tää oli jo tota noin. Ollu jonkin verran aikaa jo. Niin, vähintäänkin jonkin. Pysähdy! I'm gonna heal you. Mä saan pisteet. Okei. Okay. Ylläri alennus. Niin, 48 tuntia. Ei mitään vittua! Toi Krasna on kyllä melkoinen tuon kiväärissä. On! Siis se vaan tulee ja vittu tappaa. Sä oot vaan silleen, mitä tapahtuu? Mä järkisin näkeen siellä nostaa nippanappa piikille, kun se oli jo tappanut. No mulla oli koko ajan piikillä, kun mä tiesin, että sieltä tulee joku. Niin mä kerkisin jo ampuunkin sinne päin tolla sun STG:llä ja se oli vaan silleen... No kyllä, no tää oli ihan semi-jees. Kiitos, katsoitte, tykkäkää, jos tykkäsit. Jos olette tykänny, se on voi. Me nähdään tulevaisuudessa. Moro!